Vitu Arma. External combat se nomadic juhu. On sitä ilmoja pirelly. Joo. Joo, mun napare. Mä kikkailen täällä. Siis mä en huudellutkaan äsken. Joo. Joo, mun tarvitsee pitää tuo saatana. Ei, ei siinä antama safety pyssys päällä, kun kerran mulla on tää touchpadi vieläkin aktiivinen. Tarttis rebootat koneet, että jos se uninstallointi sitten tulisi voimaan. Ai mikä uninstallointi? No kun mä koitin, että mä pistin reinstallia tuolla touchpadilla ja ei, mitään ei tapahtunut. Siis mä kävin tuo MSIin saitil kattoos, että puuttuuko muut joku softa, ei puutu. Niin sit mä ajattelin, että no mä menen takaisin laitehallinta. No siellä oli nappi, että enabloi vaihtoehdon, tai niinku napit. No sieltä sai sitten uninstall-ajuri. No niin kauan kun tää kone on tuo no päällä, niin ei se uninstalloidu. Niin jo. Joo. Se... Kanssissahan se kokeilu. Onko se iso operaatio tehdä? Ei se, että täällä SSDllä menee joku 20 sekkaa ladat Windowsta jotain. No tää PMD 4MA, niin tää on kyllä veikeen näköinen. No, kun on taistelu vaan. Mä en tässä koittanut näitä aikaa taistelua. Joo. Eikö taho onnistu? Ei, se on vähän hankala. Piti pindailla näppäimiä ja kaikkea, mutta nyt aletaan olla jo voiton puolella. Mä sain jo ensimmäisen vaunun täytettyä silleen, kun mä halusin. Just. Niin onko tää PMD-4M, niin tää näyttäis, että tää olis niinku APC:n ja Main Battle Tankin välimuoto. Niin tää on niinku kevyt panssarivaunu mun mielestä. Juu, nykymitoil varmaan just joku light tank. Ai niin joo, mä unohdinkin. Joku, kun mä olin täällä eilen vai edellispäivän säheltäessä, niin en muistanut ajaa tota toista ambulanssia tonne. Oliko se Fop, Charlie vai Delta? Ah, niin joo, meinasit sitä tehdä se. Joku tossa kun eilen oltiin pelaamassa, niin mä oletin, että tultiin Bravolta, niin mä ajoin sitten koko roskan tän. Niin siis, mähän ajoin sen silloin. Joo. Tänne joo. Niin kun se oli lähin. Joo. Mut mun idea oli nyt näillä tankeilla hyökätä tonne Googlova Trader City, kattoo miten se menee ja sitten rakentaa fobi siitä Northwestiin tuohon risteysalueelle. Aivan, tuolla. Kun on sen attack fobi. Joo. Se voisi ihan olla. Mä vaan keksin, että mitä mä ajan. Nyt kun on eka vaihe, että mä oon saanut näitä AIT näihin vaunuihin, niin... No, jos sä oot tankis commanderin, niin se varmaan on ihan, että sä mappiin klikkaat. Ja jos ei se sillä mene, niin sitten
F-nappeilla valkkaat sen driverin ja sit painat karttaa. Niin se... Joo. Radiossa nyt. Hän kuule puhe. Vai kuuletko mua? Kumpi raario? Mä en oo pistä... 152. Joo. Joo, mun täytyy laittaa nuo eri korvil just tota varten. Kun ei tiedä, kumpi raario on käytössä muuten. Joo, no mä varmaan puhun 152, kun mä menen näillä tankeilla. Joo. Mut joo, mäkin pitäis säätää vielä BRP. Jaha. Sä yrittäkin nopea vähän syömistä. Joo, mä olen jo syönyt. Ei oo mitään hättää mun kohdalla. Repu. Tossa. No, valikoima ei oo kummonen. Joo, minkään muotoista käri oli, ei oo. Scoutpacki on turha käyttää. Viper harness on likin. Sitäkään ei oo. Civilian assault pack ei oo. Kit pack. Ei. En, joo. Kuten arveli. Hän se tiedätte. Nää medikkikamaa vie tilaa. Väärä näppi. Aivan joo. Joo.
Ei näitä voi mihinkään vaihtaa. Se on. Joo, ei. Tämmössä peruspaska. Tipun hetkeksi radiosta, kun voihan alan kasas settiä. Just. Tästä mihkää? Ja sen jälkeen saa night visioni. Tosin... kummassa parempi zoomi. Tässä vaikuttaisi oleva parempi. Joo, jos sä oot kerran tankis, niin mä oon aika turha medikkin. Paitti tuo yhden jätkän hyökkäysjoukkon. Joku tuli tos mieleen, että mä voisin koittaa olla käskopteri. Mut sitten ei oo jalka. Sitten... kannattaa kokeilla nyt. Jos haluaa, niin jotain kikkailla. Mä koitan näillä tankeen leikkiä, niin joo, mä sitä solona kikkailen menemään. Joo, onks sul mikä raario? On mulla 152 ja 343. Joo. Joku mulla on pilotti ja tankkereis, niin pitäis molemmissa olla 117, eli pitkä kantama, ja se on yhteen sopiva 152 kanssa. Okei. Okay. Juh, tällä on molemmat. No, kai sitä voisi koittaa, kun ei sitä tiedä. Kos muit tulee, jos tulee. Niin. Joo. Niin on joo tuo 117, niin se painaa niin perkeleesti. Ja siinä on se rajoite, että täytyy olla reppu. Se täytyy pistää reppuun. Niin. Mut se ei ole mikään silleen iso ongelma. Kun mä meinaan tein tämmösen reppuränkkilistan, niin tuo leg strap bag, niin se on ehdoton minimi, että saa kannettu sen tässä servus. Tai no, kun pelataan venäläisin, kun meillä ei ole niitä kaikkia kamoja saatavilla. Niin joo. Että en kyllä sit tiedä, että milleen se tommosen 117 kanssa, että jos
lähettäjällä on 117, vastaanottajalla 152, niin teoriassa 152 saa vastaanotettu se, mut sitten 117 ei saa vastaanotettu, kun 152 ei jaksa lähettää niin hyvin. Mut sitäkään ei tiedä testaamat, että sekin on vaan teoria. En mä muista millä tota taajuuksilla ne. Ne pitäis olla oletuksen samois. Kato. Niin siis, joo, siis default hertsi. Onko se sitten se volttimäärä? Ei, se on se tuo kanava taajuus. Et tuo, hetkinen. Eli jos mä nyt oikein ymmärrän, niin se taajuus pitäisi olla 59.375. Et jos se tuo self-interactionist, radios, 152 ja open. Mä voisin itse asiassa, joo, mä heitän tästä vähän kamaa pois tilapäisesti, että mä saan 152, niin näen saman. Missä tässä 152 säädetään sitä? Katsotaas, mä avaan sen tuohon. Tuohon kanavat. No koitetaan ihan. Mä pistän 117 oletukseksi. Dodi, kuuluuks? Kuulu. Joo, eli se on oletuksen samalla kanavalla. Joo, eikö mä vaan yleisesti mietin, että miten tässä vaihdetaan sitä kanavaa? Ei sillä nyt tähän hetkeen mitään väliä. No mä luulen, että meidän on tarkoitus vaan vaihtaa presettiä. Okei. Okay. Kun en mä löydä ainakaan suoraan sitä. Joo, en mäkään. No jos mä tästä hakkaan näitä kaikkiin napeja. Aha. No. Miksei. Okei, okay. Tää onkin mielenkiintoinen. Radio config, onko se tuo ENT? Mäkin sitä, No items in menu, end or clear to continue. Joo, no ei käynyt se heitti mut takas tän. No jos mä painan tuota numeron. Small silence key radio speaker. Aux power preset out. Ei. No, ei sillä nyt ole väliä. Perve. Joo. Siviilirekka. Back. Joo. Joo, just ennen kuin sä lähit, niin siinä, jos sä oot siinä päävalikossa, missä, tai no päänäkymässä, missä näkyy just, että presetti 1, kannu 1, jotain tällaista paskaa, niin se numero 0, siinä on niinku semmonen pyörityssymboli, niin se näyttää jotain tietoa, että muun muassa sen tämänhetkisen taajuuden. Joo. Mut joo, meidän tarkoituksiin niin todennäköisesti ei tarvitse kuin muuta kuin vaihtaa presettiin, niin se on siinä. Ja kun sen, että no ainakin 152 99 presettiä ja oliko tässä 117, niin
Presetti miinus. Joo, 99. Et jos meillä olisi niin saatanasta porukkaa, että jokaisella olisi 117 ja eri presetti, niin joo. No siis eihän meillä olisi edes näitä 152 tai 117. Perusjambolan 343 vaan. Ryhmäjohtajilla on nämä pitkä, semipitkät ja sitten ehkä jollain platuna johtajilla on ne selkäreppuversiot. Joo. Ei joo, eli läheksää menee tankille ja mä koitan tulla peräs kopterilla. Joo. Eli niin, varmaan ajan pohjoisen kautta sen treidin. Se etelään ja pohjoiseen ja... joo. Reittiin. Kukas nää, mitkä tiet täällä? Kukaan on missä kunnossa? No nuo... Itse asiassa varmaan tohon asti etelään ja sitten vasta polana peissin kohdalla lähtee länteen. Ei, joo. Et nuo punaiset... tai niinku pienellä zoomilla punaisella näkyvät ja suuremmalla zoomilla keltatäytteiset punareunokset tie, niin ne on niitä tuo mettäteitä. Et ne on ju hitaampia ajettavia, mutta ei silleen niinku törkeästi hitaampia. Jep, jep. Joko mä tässä koitin editorista katsoa, että mikä kopteri meillä mahtaisi olla, mutta jokainen vaihtoehto niin kuin ei täsmänny, kun eikö se meidän kopteri ole joku valkoinen tai haalea harmaa, valkoharmaa. Niin se... Se olisi ollut niin kuin joltain ihan muulta porukalta, tyyli joltain Chernarukselta otettu kopteri. Niin kuin editorin mukaan. Et sen takia mä en... Niin, mä tiedän. Joku mä en sen takia päässyt ennakkoharjoittelemaan. Tänään kun mä tää servus vähän niin kuin... tässä niin kuin base... Voithan sä spafnata tonne sinne aloitusmestaan. Eikö siellä ole koptereita? Laivalle. Sitä ei niinku ihan aluksi aloiteta. Niin, redeploy. Tuo... Operation base. Joo. Kun tuo... Kun just joku sieni tai joku sitä sanoi, että se... Että meillä autorespawnaa yksi kopteri, jolla sit pääsee just niinku liikkuu. Että se on samalla niinku just, että... Natolla spavnaat sinukki ja meillä sitten mikä MI8 onka. Joo, niin en mä tiedä. Voidaanko me rakentaa? Voidaan, että tosta build ero... Onhan meillä tota resurssia vielä, että voitaisiin se tosta tommosen hyökkäyshelikopterin rakentaa. Ja... Tai sitten jos... Joo, meillä ei ole resursseissa pulaa itseasiassa, jos meillä on vähän liikaakin. MI8 AMT. Päätellä siitä, että siinä jo tota panos maksuu, niin se on aseistamaton, että tuo MI8 MTV-3, niin se on sitten se. Aivan joo, meillä ei ole Novi Sobor Basea, niin me ei saada MI28N, mutta MI24V saadaan. En kyllä tiedä, mikä se on. Testaamallahan selviä. Kai se joku kopteri on, jos siinä on kopterin kuva. Joo. Hetkinen. Tuo bult... Ja varmaan... Niin. Olisikohan ne, mä olen sen verran ahtas paikas, ettei se anna buildat sen takia? Joo, niin.
No eikö, eikö sitä mukaan se ole tää? Itse asiassa nuos ainoastaan Tairan AR2 drone ja sitten mikä tää Jina AL6 onka. Ne on harmaana jo. Joo, kaikki muut on tuo harmaa. No, katsotaas, jos mä menen vähän niinku vielä kauemmas. Sama vika. Mä luulen, että täytyy olla se heli, mikä tämä on, se kirjain tuossa maassa. Ja kun tuossa valikon mukaan, niin meillä ei oo kopteri, niin, ja meillä saa olla yksi täällä baseessa. Flight control. Ei kun tuo, hetkenä. Tuo kopteri. Joo, tuo kopteri on vihreä ja se on aseistamaton. Joo, en tiedä tekeekö. Joo, piti rakentaa aika toi flight control, toi satelliittiasema toho. Ja nyt saa pistettyä tähän helipäliin. Ai. Oh. Joo. Sä voit varmaan rakentaa sen kopteri. Joo, koitetaas. No niin. Koitetaan MI24V. No. Miksei tää... Milläs mä vahvistan tän? Ai niin joo. Aivan. Eikä tosta build? Juu. Tää näyt... Katotaas, mitä tällä on. S8... Ja. Onks täällä vaan hetkinen? Tässä on nyt kyllä jotain mätä. Onks täällä oikeesti pelkki yhden tyypin ohjuksi? Ei kyllä silloin tässä... Nokka tykkikin on. Niin no joo. Ne on Todnack tuo co-pilotin ohjattavissa. Okei. Se hankaloittaa asioita. Onko sulla mitään tietoa, että onko meillä yhtäkään sellaista kopteria, missä riittää pelkkä pilotti, ettei tarvitse olla co-pilotti? Sano uudesta. Onko sulla mitään tietoa, että onko meillä sellaista kopteria, missä riittää pelkkä pilotti, ettei tarvitse olla co-pilotti hoitamaan muita aseita? Ei mitään kärryä, mä oon käsitellyt noita. Tähän on yksi kopteri tuolla pihalla. Se on aseistamaton. Okei. Okay. Joo, tässä kopterissa on ilmiselvästi nokkatykki ja... 40 pientä rakettia ja 4 vissiin ohjattu ohjust. Mut mä en pystynyt komentaa, kun noit pieniä raketeja tarttis vissi jo co-pilotti komentaas noit muita aseita. No mäpä koitan, mä recyclaan tän kopteri ja otan jonkun toisen.
Wild. Tota me ei saa. Mikäs tää sitten? No, on mikä on, se on aseistamaton. Koita taas. No tää on jo melkein gunshipi. Okei, tässä ei oo. On nokkatykki. Katsotaas. Jos mä menen pilotiksi. Mitä mulla on? Sama juttu. Eli täytyis olla co-pilotti. Hitto saihkaa, kun se tekoäly, se on niin epäluotettava. Ampuu omiin. No, ei auta. No, mä koitan pärjää noin ohjuksilla tai raketeja. Mut se, mikä ero näillä on? Pakko pistää Googleen. S-8KOM. DF. Okay, eli ne on kaksi eri asiaa, tuo COM ja DF. Here goes nothing. Miltä näyttää niitte tekoälyjen kanssa? Joo, kunhan mä saan liikutettua näitä. Varmaan hetki vielä. Joo, mä harjoittelen tässä hiukan tän lentämistä. Tällä ei oo kyllä nokkatykki, että tässä on kyllä 2000 MMG:tä paikkaa. Mut niihin tarvitaan tyyppi kanssa. Ehkä mä pärjään näitten rakettien kanssa. Jaa, tässä on oikee sihti. Tosin mä vähän epäilen, ettei... Tai no saattaa se kyllä mennäkin sinne, mihin se tähtää. Okei, eli kuust pyöritään vasel, eest oikea. Se taas laskeutuu, siftist noussee. Ja vastist kääntää siihen suuntaan. Tässä autohoveri pois ja koitetaan. Arma kakkosessa sen oppi, niin ja Operation Flashpoint ykkösessä tuo shifti, eli ylös nousunappi on aina pidettävä pohjas kun liikkuu. Muuten tippuu. Tää on kyllä kankee kääntymään. Taitaa olla enemmänkin kuin sinukki vielä. Sinukki on sentään heavy duty transportti. Ja tää on hyökkäys ja transportti. Näin on periaatteessa sinukkikin. Siinä on sentään kaksi minigunia, mut...
Jumalaut, tää kopteri syö pensaa kuin 100 muulia. Tätä tahti kuluttaa bensaa, niin ei tästä kyllä paljon hyötyä oo. Saa käydä Fobil tankkaas vähän väliin. Vittu, nyt ei ole kyllä minkäänlaista käsitystä, missä kohtaa mä oon tota Fobia. Joo, ja se näyttää saaneen tekoäly ruottuu. Tarvitsee pitää tuo auto hoveri vielä päällä. Niin, no joo, mä olisin kyllä mennyt vähän pistää rekoni tohon mestaan. Annetaan sitä tästä autohoveri pistää tää kopteri tasaiseksi. No joo, tuo peili on nyt tyhjää parempi. Kyllä tää kopteri on kankee tasoittaa tuo sivuttaissuuntaisuus. No, ei muut kuin manoks. Jos vaan tuo sihti pitää paikkasti. Niin oliks täällä manual fire? Ei. Mitäs täällä on invus tyhjä? Okei, mä ruppeen olleen puoles välis. Hetkinen, mä oon si... Aha, se on tuossa. Ja tästä ei kyllä pal näe. Niin, tuo musta ruutu. Oi! Ei pitänyt. Ah joo, mulla on kaksi eri settiä eri raketeja. Okei. Niin joku... Nää komit on hiittejä ja ne toiset on... Mulla on vissiin ihan niinku dynamiittipohjassa high explosive tai jotain sellaista. Tässä autohoveria mä käännän se kylän silleen, mä näen siitä. Joo, mä neipit sanoo, että tuo musta ruutu vissiin meinaa, että tulee G-voimat sit jo vastaan. Tarttee varmaan kattoo, jos siellä olis tuo joku puku tätä varten. Hetkinen, joo. Tuolla. Okei. Tuo on musta läntti tossa. Mä... Se näyttää kyllä aika isolta.
ei se kyllä teknikaali tai APC voi olla. Tankki se voi olla. Kun teknikaali ja APC olisi jo ampunut. Katsotaas. Mä nyt vittu haraa vastaan koko ajan. Ei... Ei kyllä se on. Niin mun toinen tankkipartio hävis. Hävis? Miten niin hävis? Ne seuras hyvin tos pitkän aikaa. Nyt mä en näe niitä enää. No koitas valkata se koko porukka, mikä sun peräs tuli. Ja sit koita katto ympärilles, et jos se markkeri näkyis. No ei kyllä näe. No katos, näkyyks sitä sun karttaas? Se... En oo varma, et näkyyks se. Joo, kyllä tuo on teknikaali. Aika vähän niillä on kyllä mitään. No kun en mä näe noita aita kartassa. Joo, sitä mä vähän ajattelinkin. Jaha, mua ammuta. Auto hover pois. Käänny. Hop, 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 hop. Elikkä joo, niillä on vissi kaksi kuadin jätki ja Southeastis pikimusta teknikaali, ei niillä mitään muuta näy. Ja niillä kesti kyllä ihan hemmetin kauan reagoida muhu, mut nyt tää kopteri otti kyllä hitti. Mä katon, jos mä saan verettyä strafe-finrani. Ei ne ainakaan enää ammu. Okei, missä se paska on? Heiluu ihan liikka. Vähän alemmas. Oi kiva. Tätä traderia ei oo tossa aktiivisissa sektoreissa. Ei saatana. Hetkinen. Instruments. Aivan joo. Se on niinku nää kontrollit periaattees. Tosin en tie, minne vaikutus siinä tulle. Arma kolmoset. Mä haluin joku komennon tolle AI-ryhmälle, mä en tiedä mitä mä saan sen pois. No sä voit valkata sen driverin ja painaa 1 ja 6. Elikkä sä käsket sen stopata. Kyllä mä sen verran osaan, mutta näille voi antaa niinku semmosia hyökkäystaktiikoita, miten ne käyttäytyy kompotissa.
Olisiko ollut tuo seiskan takana? Siellä on just combat, stealth ynnä muut. Kyllä ainakin tää paneeli näyttää pelaavaa, et ehkä sitä luokitella tuo instrumentaaleihin. Tuo aktiivisen sektorilista hävis, joten todnäk me saadaan palata hyökkäämään tonne traderille. Joo, kyllä me varmaan äskenkin oltais voitu, koska... se... oli aktivoitu se alue kuitenkin. Mä annan aktivoida enempää. Mutta toisaalta sitä ei lukenut siinä aktiivisten sektorien listassa. Oho, mä lensin aika kauas. Okei. Joo. Jos mä pidän tuon täpän tosta, niin mä tiedän minne men. Se kylä on tos. Hirastetaas. Se vittu olski, jos taju lähtee niistä G-voimien taki. Tosa on kyllä joku mässäri. Ja kyllä tässä on, no, yhdenlainen nokkatykki. Door gunner, crew chief, rear gunner. Mä luulen, että se on tuo co-pilotti, mikä hoitaa senkin. Wait, what? Mä oon ihan väärässä. Kyllä se tuo on. Tuo tos on tuo supply boxi. Mihin se teknikaali paino?
Nyt ei oo kyllä mitään käsitystä, mihin se teknikaali painu. Itse asiassa tää koko mesta näyttää aika kuolleelta. Kuulenko mä sen tankin kohina? Vähän sieltä vaikuttais. Toimiko tässä? Ei toimi. Ctrl F. Ei toimi. Olisi hyvin, jos kopteris pystyisi pistää safetyn päällä. Hei, onko tuo... Hemmetti, kun ei pysty käyttää kiikarei kopteris tai missä ajoneuvos. Joo, kyllä kuolleelta näyttää mesta. Katsotaas. Napaa 10, mut katsotaas. Joo, ei siellä ollut yhtään mitään. Joo, ne on puskii perkele. Ja sit noit... Mikkä nuo hökötyt... Oi saatana! Mä vittu vihaan tätä touchpadia. Pikkasen koskee, niin sit saman tien lähtee. Näyttää siltä, että Trader City on bukannu. Tuo teksti on punaisel, palkki on sinisel. Voi juman kaltossa hajotit sen. Ei oo mikään ihme. No, otetaan joku toinen mesta. No joo. No tosta Trader City suoraan Southiin, niin siellä on Guerrilla-kämppi. Ei oo. Otetaan aluksi sinne, kuitenkin sinne Trader Cityin. Tai yritän ainakin. Selvä, mä ootan tässä. Mulla on tosiin puolet pensasta jo menny.
En kyllä tiedä, onko tässä puit alla. Mä laskeudun tohon pellolla. Mä lasken tää kopteri säästääkseen bensaa. Joo, täs ehkä oo turvallista. Käypä laskeutuminen, vaikka itse sanonkin. Joo, mä vittu jo ajattelin, et ei kai vihulla oo kopteri. Vittu soikkaa, kun tän mestan piti. Katsotaan se. Co-pilot. Mitä vittu? Door gunner. Eli, joo, tää on tää vasen puoli. Crew chief. Joo, crew chief on tää nokka. Joo, ihan kivasta lyijyä kyllä. Rear gunner. Kai sitten pitäis tota ääntä. Joo, perspäässä ei olekaan muut kanöri. 1, 2, 3, 4, 5 jätkää. Jos meinais käyttää. Tää mun oma tankki on ihan ok täällä, mutta tää kakkostankki. Ymmärrä, kun mä koitan niinku antaa sille. Movement-komentoja. Se on jossain. Just. Tyypillistä armaa. Pääsenkö mä kiippeet tän? No, ei varsinaisesti. Täällä vielä sataa, niin mä en ihan varma, että kuuleks mä sitä vai en. Juu. Niin, no joo, se on todennäkö tuo Sare, mikä tuossa pitsi sitä kummallista meteliä tuo kopteri sisään. Kuulost kyllä kummalliselta.
ok täällä tota... Pilot. Joo, kyllä se on tuo Sare. Searchlight on. Joo. Jos mä menen ton rear gunneriks. Ei. Tos vähän niinku on ramppi. Tässä on, että mä nyt tiedän, onko se AI, pukaako se AI, vai tota, onko ne jumissa jossain. Niin, sekin vielä. Se missä nyt? Mä oon tässä Trader Cities, oon tässä, sen salttipuolella. Se tuu pois sieltä, jos se korjaantais, kun sehän nyt selvästi ei oo meidän hallussa. Kukaa koko kaupungin. Ei joo. Tuo... No joo. Ois pitänyt tulla jo silloin aikaisemmin. Hood off. Aa. Kyllä mä pirän to. Nyt se muutto. Se on punainen teksti ja punainen palkki. Joo. Skouttaatko vähän tästä itääpäin, jos mennät sinne noita markkereita myötä, mitä mä oon laittanut? Ton näkyykö sit tankkia? Katotaas. Selvä. Ei, täällä oli liian kirkasta Night Visionilla. Jos siinä tankissa on valo, niin sit se on helppo nähdä. Ei vielä ainakaan. Onks mitään tietoa, onks siinä lampu päällä? Ei varmaan. Tää minä tiedän. Ei joo.
Kato taas. Täällä on vielä sen verran. Pystytäänkö me ajaa jotenkin servul kello eteenpäin? Ehkä jos tuo vaihtaa commanderislotti, en oo varma. Tosin meillä pitäisi olla kyllä admini pääsykin. Okei, onks tää nyt? No ei oo kyl. Hei, onks tuo... Toivottavasti tossa tankissa on night vision. Juu. Eikä näkynyt mitään. Ei vielä ainakaan. Hey. Thank you.
Joo, mä koitan nyt vaihtaa sitten tohon. Näin tankit ei koo sillä väliin. Selvä. Todennäkö siviiliajoneuvo? Tältä matkalta ei voi sanoa. On täs nää. Ei, koko vitu. Vitu night vision turha täs. Ja meillä ei oo termalei saatavilla. Valo. Hitto ku vaan koopaile toi tokle searchlighti. Nyt sentään näkee täällä. Oi vittu, mä oon mennyt täysin ohi. Tää vittu saatana mainissa. Mä fobio tos vieres. Mäpä lennään siinä.
Löysiksä sen vai... Löysin. Se on täällä mainissa. Tai täällä fobilla. Just. Vieraan on täytynyt ottaa hyökkäyskopteri jostain toisesta fobista. Kerttua tuolla aseistamato. Niin kankee paska täät. Okei, mä ruppeisi olle liikkeen. Ai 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 ai. Vittu! Perkele! Mä oon henkis, jumalauta. Oho. Okei. Katotaas. Like a boss. Käy mitenkään järkeä. Nää on tosta päätöllä asestamattomia. Mikä vittu sä oo? Rotation. Näyttää kuljetuskopterilta. Cancel. Mä tää sun asia. Kyllä mun perässä on ottan damage. Slightly. Engineer. No medic. No medic. Päässä on pieni. Päkki hoittaa lopu. Ainakin palo sammu. Joo,
Nyt se lakkaa pakkuust. Ei. Joo, tää on sehän rikoit tän Trade Cityn. Fuck. Varmaan kummankin pitäis liivata servulta. Joo, no... Vittu perkele, satana! Ei kai täs mikään